Oliko se tänne, niin tuosta vaan perse. Se ennen vasta. Huomenta, sehän on torstai aamu ja kello on 10:09. Kuumetta se perkele nosti viime yönä, että joku vitun köhäkkä, että se nyt on pielä, että oho. Pitäis käydä tuossa, pitäis postissa käydä tuossa mutka ja siellä musta Black Murchan kahtelilla on kanssa. No vittu, huomenna ne on postissa ne minun uudet LP-levyt. Ne pitää sitten kyllä käydä kanssa hakemassa ja LP-levyt ja näin pois päin. Keliikki on laahtunut, ei oo pakkana ennen kovaa. Muutama hassu aste. Talavinen keli, lunta on tullut kuin Esterin persistä, lunta on tullut kuin Himalajan pyllyreijistä. Joo, lähettäpäs käymään siinä postissa ja käypä paskatokaansa hakemassa, jotta maettoja mitä vittua pitääkin. Tarrosta on kyselty, niin tarroja ei tällä hetkellä oo. Ja ne ketkä niitä on niitä kirjekuoria nyt postissa laittanut, niin niille tulloo sitten kun niitä minä tietän niitä tarroja lisseen. Niin kunhan ilmoittelilla on tuossa pojille, niin kyllähän ne niitä tekee on. Ja näin. Kaikkia postiahan minä nyt en videolla läpikään mitä tullut, että jos ne nyt on kaikki niitä, että oot paras vlogaaja ja ei mulla muuta, lähetetkö tarroja, niin en minä nyt kymmeniä semmosia kestä sinä videolla ruveta lukemaan, että sitten se kun kirje on pitempi ja siinä on asioita, niin sitten mutta mittenpä noita samoja jorinoita joka videolla lukemaan. Yhtä akkoa mitä tuossa yksi päivä nussi, niin samalla kun minä nussin sitä, niin se hulluna puristi samalla pallesta minua. Toisella kädellä piti pallesta kuule kiinni ja pumppas. Oikein pumppas. Oikein teki semmoista niinku ihan semmoista pumppausliikettä, niin minä mietin, että pumppasko se painetta sinne palleen, että mutta eipä tuosta niin haettua ollut, että vähän pallesta puristellaan. Joella akoilla on kanssa semmonen, että niitä kun nussi, niin se ruppee kuule vuorollisen lähellä, niin kun ne reppii persistä, niin minä en tiedä, mikä se on niillä akoilla, kun ne sitä persistä aina reppii, niin perkele, niin ne sormet niin puolellisen lähellä kuule persereikkeä pyörii aina. No on monesti pelattu, että milloinkaan työntää sormen persereikkeä. Helvetti. Ja sehän on tarinanurkka. Se on tarinanurkka silloin. Minun persissä ei ole sormen työntä, niin siitä pitää se tarinanurkka, se on varma. Että mutta siitä ei pottu kyllä tykki. Ja Jonnet sillä tuntuu pärisemään, tulee koulu ees. Mitä? Nussimaan! Jonnet sillä huuteli saatana. Hei kaikille ja tervetuloa vittu Masterchefin ensimmäiseen jaksoon. Tänään teemme jauhelihaa pihviä. Vittu, laitetaan tuonne jaahelihkoon. Tuolla on niinku, sinne on laitettu jo korppujaahia ja maettoa. Sitten laitetaan tuonne tungettaan tuota jaahelihkoon. Sitten laitetaan 4 kananmunnoa. Sitten laitetaan vituusti sipulia, tuonne on pelikottu. Vituusti sipulia, vaan sinne Masterchefissähän emme niinku määriä sillä tiedä, että tämä kun on ammattilaisten ohjelma, niin
Ammattilaisten kokkiohjelma, niin vittu tällä mitään lasketa saata. Mausteita mitä sinne voit laittaa, niin senhän voit maustaa jokkainen mitä itse haluaa, vaikka persereiden makuudessa. Ja paprikata laitetaan tuosta paprikajauhetta. Valkosipulijauhetta. Musta pippuria tunkastaa sinne. Sitten kun teette näitä, niin voitte kuhtua naisen syömää. Kotitekoisia jaahelihapihviä. Ja sitten kun nussimaan sen jälkeen. Nussimaan ja nainen voi pisenä samalla vaikka kahta, kun näitä sä leivot ja voit kahdella sormella näin niin mallata vähän, että miten sitä sormea sinne pimpsareikkään työnnyy. Näin. Kylläpä siinä ruppee tytölle niin pikkuhousut koostumaan ja ateria ja lääkkeepä se on niin sitten pillunaiti kunnossa. Sitten tuosta laitetaan nakamorit savustettua chilijauhetta. Saadaan vähän musta mukavaa. Saadaan vähän musta tulisuutta sinne. Tuotantotiimin kanssa päätimme MasterChefissä nyt, että paistamisen sijaan, pihvien paistamisen sijaan teemme uunissa lihapullia. Mutta näistäkin tulee yhtä hyviä ja maukkaita. Ja yhtä lailla pikkuhousut kostuu myös näillä pullilla. Mitä pullot ja laittapas tuosta maistijaista vähän. Ai ku on hyvää. Ai ku on hyvää. Tuli MasterChefissä nyt kuule hyviä lihapulloja. Minä sanon, että voittaa 100 kaupan paskapullat. Tässä on mukavasti nyt tulisuuttakin, kun tuota laittaa sitä chiliä. Savutettua chilijauhetta. Mutta se oli vittu MasterChefin ensimmäinen jakso ja tehtiin kotitekoisia Potu Special MasterChef 2015 lihapullia. Saatana. Tässä on tämmönen pikku lepohetki nyt. Pikku lepohetki. Vähän pöytkytellä. No minkä sinä toit siihen? Toitko sinä semmoisen? Mikä se on? Tämmönen. Mikä se tämä on? Onko tämä tämmönen sininen ukko? Kyllä semmoiset, jotka seurustellaan niin 5-10 vuottakin, niin kyllä minun täytyy niille miehille hattua nostaa niin siinä mielessä, että 5 vuotta tai 10 vuotta laipi sammoakko, niin huhhuh. Tää on just niinku sä sammoa ruokkoa joka päivä 10 vuotta. Sammoa pillua häiritä. Katsojille, kaikille katsojille ja faneille hyvää loppuiltaa ja pusuja ja näin poispäin ja vihaajille samat terveys kuin ennenkin, haistakaa vittu. Se on tsaa.